Yritäisi selviä, kun pituu 2 minuuttia. Olet kusia. Tuplat perseeseen. Ei, toi oli hyvä perse. Hyvät palata. Ei ollu mulle. Ei ollu mulle. Mä en vielä clearannu yhtäkään lainia. Nyt mä clearasin vähän laineja, mun on vähän pakko polttaa näitä laineja. No ei, melkein Tetris. Oi vittu perse. Mä en pornaa kaikki mun rivityyli. No nyt mulla olisi Tetris valmiina, jos tää ei spinais. Ei, sä otat vinssit. Ei mä saa pitkän venikseen. Okay. Onneksi olkoon. Mikä vitun munamullitto? Ei, voi vittu, kuka tässä pelissä? Kuka laittoi ton palan tonne? Aha, mä... Kuka tonkin laittoi? Toi on paskin pala, mitä voi olla ikinä. Vittu. Oi, mä sain Tetriksen tässä vielä. Vitu. Mä kusin mun pelin. Joo. En, ruusu, en voi auttaa. Ah, se spinnaa jostain tuolta tonne. Oi saatana. Aha, no vittu, sekoitan just kun mä oon vittu. Vittu. Just kun mä oon vittu. Lako! Nyt ei ruusu selviä. Lako on alkamassa. Joo. Joo, pitää täyttää tänne kekovalle. Mä en tiedä mitä mä teen. Laita nyt vittu nopee vaan johonkin. Niin just siihen vaikka. Ruusu, mitä hitaammin saat, sitä vähemmän sult clearaantuu tuolta. Oi vittu perse! Oh my god. Miks laita se? Mulla tos pitkä. Tää pahens tätä pituus pitkän puutetta. Mä tiedän, että se oli vahinko. Vittu. Ai vittu, mä en pääse enää tonne teidän puolelle. En minä Keko, äkään. Keko joutuu täyttää. Laitat Keko sinne vittu rakoon, toi sun maaginen pala. Mitte, miks sä ruus laitit tohon? No jää! Voi vittu. Oli just aika pala viimeis pillu varten. Onko okay, ruusulla leijuu tommonen paska tuo? Onneksi ei tullut tänne mun puolelle. Mulla on ilmeisesti vieläkin vähän noita nettiongelmia, niin sit... Niinku tossakin äsken kävi silleen, et... Mä olin laittanut jo, mut sit yhtäkkiä kain palautin se mun alla. I don't know. No, mullakin onhan sekä näitä nettiongelmia. Vittu. mä oon ihan tosissani. Vittu, mulle tuli ihan vitu iso nettiongelma. mitä vittu nää nettiongelmat on? Voi vittu teidän kanssa! Tää antoi mulle ihan vitus nettiongelmia. Aattoon näin voi työntää. No vittu. Ok, mullekin tulee vähän nettiongelmia täällä. Jabba-dabba-duu. Aha, mitä vittu, tuolta piti tulla semmonen pitkä, mut sit tää kusettaja antaa tämmösen paskakullin. Jep, se muuttu semmoseksi perseeksi. Oh my god. Aha, no tää on varmaan kusee mun perseet nyt ihan vituiks. No mitä vittua, se spinas... Mä saan yhden rivin. Sit mä en enää pysty auttaa teitä. Vittu. Kaikki vaan kuoltiin tälleen vitu runollisesti tälleen yhdessä. Vittu. Mikä kyrpä. Ei
Tuskaa tätä vity Gemini, että suurempi chanssi voittaa se Scorpio kuin tää. Testataanko sitä Scorpio uudestaan? Joo. Mä oon nyt treenattu tää. Onko tätä ypervaikeeta? Ai saakeli pyllykkää. Vaihtaa tää Scorpioksi.